You're too slow. Rampilla miinus 5-2. Älä juokse! Mitä sä teet? Mä tiedän! Äijä, rauhoitu! Ota rauhassa. Äijä. Hengitä syvään. Kaikki pitää turpansa kiinni! Älä huuda! Älä ite huuda! Okei. No tää oli eko. Hyvin se meni. Tää on paras kaikki sun. Pitäisikö mun seivaa AK? Joo, pitäis. Sun pitäis ampua itsesi. Ampu itses ja sitten perhees. Mitä vittu? Niin. Amputeka itses varpaas. Oletteko muuten huomioon, että tällä äijällä ei oo jalkoja ollut? Ei olla huomattu, me ollaan niin vammaisia. Hei, mitäs mä tekisin tälleen? Voi jumalauta! Puukko käteen! Voi vittu! Naostoksille! Älä puukko! Ei ollu apsu. Mikä apsu noin viisolta apsu? Para rykää apsi. Rykäs! Vittu! Siellä mä asustelen. Ja sieltä mä vittuilen. Vittu UG, UG! Leis lullu mieski on UG! Takana! Sinä meesi! Boss! Ei, ei boss vaan vitu SSG! Voi vitti valo! Kuinka sokee sä oot? Second lead! Tässä! Hei, back boost, spoileri! Tehkää toinen tosti! Ei vittu, tuli äijä! Vittu, me on monttu! Pätkä taas! Pompa! Muuta! Arvata pompa! Näin! Tässä on oikealla! Ei saatana! Okei, ei oo enää ei. Vittu! Toi te... Rökää! Älä mene, ei oo mietipuusa! Tiedä? Nyt meet puukolla! Nyt vittu sä vet! No toisella! Mies on siel takkoa! Ei vittu! Ei voi nyt saatana! Ui! Tyttää, että mä oon pohjaa! Oi!
Just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Vitu meiliä saatana. Ads for ends.